Moi vaan kaikille! Tervetuloa Mindblown podcastin toiseen tuotantokauteen. Jee! Me ollaan vihdoinkin takaisin. Siis me ollaan vihdoinkin takaisin. Miettikää oikeesti. Siitä on oikeesti varmaan vuosi, kun me viimeksi ollaan kuvattu. Siitä on ainakin vuosi. Mä tänään mietin sitä. Joo, koska mä katsoin meidän TikTok-sivuilta. Meillä on myös TikTok-sivusta nimellä Mindblown podcast. Löytyy TikTokista sillä nimellä. Niin kattelin, että on vuosi mennyt. Joo. On. Nyt on vähän päälle vuosi. Niin. Joo. Jotenkin tää vuosi on mennyt jotenkin niin silleen... Ai niin, by the way, olen Jessica. Toinen ihminen täällä podcastissa. Niin, ja minä olen Stiina. Joo. Niin, siis kaikki on ehtinyt tässä vuoden aikana tapahtumaan. Siis mitään semmoista ehkä vähän dramaattistakin, mutta silleen niin kuin meidän välillä ei ole mitään tapahtunut. Ei olla missään riidoissa tai tämmöisissä, että ollaan ollut toteutuksen kannalta hyvin vaikeaa, koska mähän muutin. Niin muutit, ikävä kyllä. Mä muutin tonne Kangasalalle asumaan. Ei ollut mikään paras päätös mun mielestä. No ei. Ja tälleen. Ja niin kun, sen takia ei olla tehty podcastia, että niin kun, ei ole vaan ollut semmoista mahdollisuutta tehdä. Ja meitä on tosi paljon harmittanut se. Ja me ollaan aina välillä puhuttu silleen, että vitsi kun pääsis tekemään podcastia ja tämmöistä. Kyllä. Mieti kuinka monta jaksoa me oltaisiin tehty tällä välillä. Niin, niinpä. Kyllä. Mikäs sulla on niin kuin nykytilanne tällä hetkellä? Nykytilanne, mä muutin just äsken uudestaan Taas. Tampereelle takaisin. Täällä on ihana asua. Pääsen liikkumaan silloin, kun mä itse haluan. Ja mä sain mun koiraankin takaisin tänne näin, että se on tosi mukava juttu. Ja silleen muuten niin ihan hyvin mulla menee, että niin kun perusasioita teen ja itse asiassa tossa noin, kun ei tehty podcastia, niin aloitin ton TikTokin teon. Hyppäsin siihen maailmaan ja sinne on tehnyt sisältöä nyt sen jonkun vähän yli puoli vuotta, olisiko. Millä nimellä sut löytää sieltä? Jessie Monroe _official. Tämä selvä. Et niin kun, sieltä niin kun näkee tosi hyvin, että mitä minä itse olen tehnyt niin kun tämän vuoden aikana. Tai silleen, että jos kiinnostaa, niin käykää ihmeessä tsekkaamassa. Mä puhun siellä tosi paljon mielenterveydestä ja tämmöisistä asioista. Tosi henkilökohtaisista asioistakin, mutta kumminkin kannattaa käydä tsekkaamassa, jos yhtään kiinnostaa. Mä oon kans samaa mieltä. Suosittelen ehdottomasti Jessikan kanavaa. Tässä tapahtui sillain, että Jessica aloitti TikTokin ja minä lopetin. Niin, sä lopetit. Mä lopetin, mieti. Siis mä tein sitä varmaan 2 vuotta, tai ylikin 2 vuotta. Niin, kyllähän sä teit sitä aika pitkään. Melkein 3, en mä ehkä ihan 3 vuotta. Et ihan 3 vuotta. En mä 3 vuotta. Sulla meni se tosi hyvin. No omalla tavallaan meni ja omalla tavalla sitten taas ei. Tai mulla meni hyvin ne, mutta niinkö, mä sain niin paljon semmoista lokaa niskaan, huonoja kommentteja, mistä tuli koko ajan vaan pahaa mieltä. Joo, kaikille. Siis semmoinen se sosiaalinen media on, että siellä on kyllä. Ihan hirveästi sitä paskaa. Suoraan sanottuna, kyllä. Kyllä. Sinne on helppo purkaa tätä niin kuin omaa pahaa oloonsa, kun saa anonyymisti kirjoitella. Niin. Se on niin helppoa haukkua toista. Niin, mä vaan toivoisin, että se purettaisiin oikealla tavalla. Mä oon samaa mieltä. Siitähän me päästään taas tähän, mitä justiinsa tapahtui. Joo. Joo. Eli tosiaan Viertolan koulussa Vantaalla tapahtui tämmönen, voisiko sanoa onnettomuus tai tämmönen. Eli tosi paha onnettomuus. Kyllä, että siellä tosiaan oli kouluampuminen tossa hetki sitten ja oon mä miettinyt sitä paljon. Joo, on mäkin. Mä tuossa noin 1 päivä, kun lähdin kaverilta ratikalla kotiin päin, niin katsoin, että kaikkialla on niin kuin lippupuolitangossa. Ja mä ihmettelin, niin kuin, että mitä on tapahtunut. Ja sitten mä menin TikTokkiin ja sieltä selvisi sitten. Joo. Että niin kuin 12-vuotias on ampunut toista 12-vuotiasta
ja tämä 12-vuotias on kuollut. Ja 2 muuta on myös haavoittunut. Kyllä. Tästä päästään siihen, että koulukiusaamiseen ensinnäkin, mutta sitten taas tähän niin kuin pahaan oloon, mistä me ollaan niin kuin täällä kanavalla aikaisemminkin puhuttu, että kuinka paha olla on niin kuin nykyaikanakin niin kuin ihmisillä. Ja sitten se purkautuu niin kuin erilaisin tavoin. Tässähän kuuleman mukaan tätä poikaa oltiin koulukiusattu paljon, ihan siis vuosikausia, niin kuin itseänikin. Ja hän sitten purki tämän tälleen, että hän sanoi edellisenä päivänä kuuleman mukaan, että mua ei muuten enää sitten kiusata. Niin. Seuraavana päivänä sitten se ampui yhden ja 2 muuta sitten haavoittu pahoin. Joo. Kyllä tämä niinku pistää miettimään tosi paljon, että mä niinku oletin, että tästä oltaisiin päästy jo yli jollakin tavalla, kun hetki ei ole tapahtunut tämmöistä, mutta kyllähän se nyt nykyään niinku muutenkin näkee, on näitä nuorisojengejä, on kaikkea tämmöistä, että niinku suomalaisista nuorista tulee kapinallisia ja ihan väärällä tavalla mun mielestä. Niin ja sitten se oma niinku henkinen paha olo, että mehän ollaan puhuttu henkisestä pahasta olosta täällä aikaisemminkin Jessikan kanssa. Että meillähän on se meidän mielenterveysjakso, että me voidaan linkata se tohon alas jotenkin. Ja mitenkä se nyt sitten Spotifyssa näkyykään. Mutta ainakin voitte käydä selaan sieltä Spotifysta meidän mielenterveysjakso. Joo, kannattaa käydä katsomassa se. Tai kuuntelemassa. Niin, kuuntelemassa, niin. Että voi että niinku, mä en tiedä mitä sanoa, niinku, tää on niin järkyttävä asia ja niinku, kyllä mä koen sympatiaa sitä ampujaa kohtaan. Joo, niin. Sitä koulukiusattiin. Kyllä. Ja nyt se vaan valitettavasti purkaantui tolla tavalla. Kyllä. Kyllä. Ja se, että mähän ymmärrän siis oikeasti aika hyvin tätä koulukiusattua. Eikö suakin ole koulukiusattu? Joo. Joo. Kuinka monta vuotta sua kiusattiin? Mua kiusattiin siis ihan koko peruskoulun ajan. Joo. Sama mulla 2-luokasta 7-luokkaa. Joo. Mua kiusattiin. Mä kerron itsestäni sen verran, että mun kiusaamisessahan otettiin yhteyttä sossuihin ja tehtiin rikosilmoituksia poliisille. Mutta kumpikaan niistä ei mahtanut yhtään mitään näille kiusaajille, koska ne on alaikäisiä, ne on alle 15-vuotiaita, ne ei ole rikosoikeudellisessa vastuussa, niin ei voitu tehdä mitään. Edes poliisi ei voinut tehdä mitään muuta kuin jututtaa niitä, että nyt loppuu tää, mutta ei se loppunut. Ei se ollut mikään pelote edes, koska ne tiesi jo niin kuin silloin, kun minä olen ollut nuorempi, mä oon nyt 27, niin siitä voi laskea, niin ne tiesi, että ne ei ole rikosoikeudellisessa vastuussa, ja ne tyyliin vaan niin kuin lällätteli niille poliiseille niin kuin tyyliin. Joo. Se on hyvä, että ollaan tietoisia niin kuin jo nuoresta pitäen niin kuin erilaisista lainkohdista, lakiteksteistä tai niinku näistä, niinku, että omat oikeudet, mutta myöskin ne omat velvollisuudet pitäisi muistaa. Joo, en mä tiedä. Siis, mut tää niinku pistää ihan sanattomaksi. Kyllä. Ja mä en oikein tiedä, mitä tässä pitäisi niinku ajatella, kun mä voin huonosti siitä, mitä tapahtui, mutta voin myös huonosti sen ihmisen puolesta, joka teki tämän asian. Että mä en oikein tiedä. Mä en oikeasti tiedä, mitä tästä pitäisi ajatella muuta kuin, että tämä on tosi, tosi paha juttu. Kyllä. Ja se, että mulla ei ole vastausta siihen, että mitä pitäisi tehdä. Mutta tästä päästään 2 asiaan mun mielestä. Niihin kotioloihin ja siihen opettajan auktoriteettiin. Joo. Tää on mun mielipide. Että kotona pitää opettaa, että ei kiusata. Kotona pitää olla hyvät olot lapsella. Ja se, että se lapsi ei katkeroidu, ei vihastu, eikä tule tämmöisiä, että se alkaa purkaa sitä muihin tai itseensä, vaan että sillä olisi hyvä olo siellä kotona.
Että sillä ei tule semmoisia traumoja tai muita tämmöisiä. Että se niin kuin purkaa niitä sitten niin kuin semmoisella huonolla, negatiivisella tavalla. Että ei olisi tarvetta semmoiseen. Niin se on jo niin kuin se lähtökohta. Esimerkiksi jos vanhemmat on vaikka alkoholisoituneita, niin eihän semmoista ole kiva katsoa kenenkään. Se luo turvattomuutta, ei ole kiva olla kotona, sit ollaan ulkona. No mitä ulkona tehdään? Niin kuin nykyaikana nämä roadmanit. Niin. Mun on pakko puhua siis näistä. Nyt lähtee. Siis. Anna tulla. Ai. Ensinnäkin. Ne saattaa viedä vaatteet päältä. Joo. Ne ryöstää sut. Ne pahoinpitelee sut. Ne nöyryyttää sua. Ne saattaa kuvata sen. Ne saattaa niin ihan mitä tahansa niin tehdä sulle. Ei ennen ollut näin. Nuorten paha olo on lisääntynyt. Ennenkin oli kouluammuskeluita, me muistetaan ne. Ikävä kyllä, näitä on ollut. Mutta mua pelottaa, että tää on vasta alkua. Niin, sama mulla. Et niin kun, mä en ite, siis mun mielestä niin kun pitäisi laittaa enemmän rahaa niin kun mielenterveyspalveluihin ja tämmöisiin. Totta kai se on nyt eka asia, mikä pitäisi tehdä. Nythän oltiin taas leikattu. Hallitus leikkasi. Niinpä, ne leikkasi taas ihan väärästä päästä mun mielestä. Kyllä. Ja siitä mäkin niin tuossa näin semmoisen uutisen, että Suomi on taas valittu niin kuin maailman iloisimmaksi maaksi. Niin, tai onnellisimmaksi. Niin. Mutta niin kuin, ei se ole totta. Ja onneksi tässä uutisessa kumminkin sanottiin, että nuoret kärsii tosi paljon Suomessa. Ja niin kun, se niin kun osattiin ensimmäisen kerran huomioida. Mutta mun mielestä tälle asialle pitäisi kumminkin konkreettisesti tehdä jotakin, eikä vaan niin kun puhua siitä. Niin, aloitettaisiin vaikka siitä, että halukkaat ja apua tarvitsevat pääsis sinne hoitoon. Niin. Siitä on hyvä aloittaa. Niin. Mulla on mielenterveysongelmia, niin en mäkään koe, että mä oon saanut tarpeeksi apua. Mä oon onneksi saanut jonkunlaista apua, mutta en tarpeeksi omasta mielestäni. Ja mua turhauttaa niin paljon, kun mä en esimerkiksi pysty opiskelemaan, en pysty niinku käymään töissä, niinku semmoisia asioita, mitä mä oikeasti haluaisin tehdä. Ja tää ei ole niinku sitä, että no en mä nyt enää vaan jaksa tai tälleen. Että se niinku oikeasti mua vituttaa tää asia huomattavasti. Kyllä, joo. Ja mä oon huomannut sen, että sä et oikeasti pysty niihin asioihin. Että ei ole vaan semmoinen, että minä koen, että minä en pysty, vaan ihan oikeasti. Niin. Ja mä tiedän niin paljon mun lähipiiristäkin ihmisiä, keillä on mielenterveysongelmia. Ja yksikin on ottanut esimerkiksi vaikka ADHD-tutkimuksiin pääsyä 2,5 vuotta nyt. Joo. Ja niin kun ADHDkin, niin kun mullakin se on diagnosoitu, niin ADHDkin vaikuttaa silleen tosi paljon elämään ja tämmöiseen, niin kun, jos niin kun esteenä on se, että ei pääse hoitoon, Kyllä. niin se on jotenkin, tai niin kun, sä et pääse hoitoon, niin sä et sitten pysty tekemään muitakaan asioita, että sun koko elämä pysähtyy siihen, tai voi pysähtyä, tai ainakin Kyllä. osittain pysähtyy, voi. Kyllä. Ja niin kun, tätä ei mun mielestä ymmärretä tarpeeksi hyvin. Ei. Ja niin kuin, en mä tarkoittanut sitä, että ADHD on niin kuin mielenterveyden häiriö, vaan niin kuin, että se vaikuttaa myös niihin. Joo. Sitä mä niin kuin tarkoitin. Me tarkoitettiin. Joo. Ja se oli niin kuin esimerkki, että niin kuin ADHD-tutkimuksiinkaan ei niin kuin pääse. Et jos ei sinne pääse, niin saati sitten mielenterveyspalveluihin. Niin. Ei ole hoitajia, ei ole lääkäreitä. Ei ole psykologeja, psykiatreja, psykiatrisia sairaanhoitajia. Ei ole näitä hoitavia tahoja. Niin. Mullakin kävi silleen lainausmerkeissä hauskasti, kun pääsin tuohon psykiatrian puolelle tähän näin. Tässä näin lähellä, missä asun, niin on semmoinen paikka, mihin mun hoito nyt siirtyi. Niin siellä niin kun hoidon tarkoitus olisihan se, että niin kun käytäisiin ainakin kerran kuukaudessa niin kun
mikä on mun mielestä tosi vähän, että kerran kuukaudessa, mutta joka tapauksessa niin kuin kuukaudessa käytäisiin niin kuin joko niin kuin tämän niin kuin potilaan kotona tai sitten potilas käy siellä niin kuin toimipisteellä itse, että niin kuin pääsee puhumaan asioista. Mutta mulle nyt sanottiin, että meillä on semmoinen työ tai semmoinen ihmisten vaje, että me ei pystytä sulle antamaan sitä. Että mä oon nyt niin kuin vähän niin kuin tyhjän päällä silleen koko tässä mielenterveyshoidossa. Että totta kai täällä, missä mä asun, niin täällä mä pystyn puhumaan viikoittain ihmisen kanssa, mutta se ei ole mun mielestä tarpeeksi, koska tähän pitää myös laskea lääkehoito ja muutenkin kaikki terapiat ja tämmöiset, mitä mä oikeasti tarvitsisin. Se on totta. Kerran kuukaudessa on todella vähän. Saati sitten se, että sä oot pudonnut vähän niin kuin tyhjän päälle. Niin. Että niin kuin mä olin tuolla päiväsairaalassa siis ja siellä luvattiin, että tämä paikka olisi tosi hyvä ja tälleen, mutta sitten kun mä meninkin sinne, niin se oli vähän niin kuin silleen, että no, et sä nyt saa mitään, että voi, tai silleen. Joo. Ja kun tätä tapahtuu niin monille ihmisille, ja kyllä tämä niin kuin mulla itseltäkin niin kuin vei, silleen niin kuin mä niin kuin masennuin siitä, että no niin, ei tässä enää ole mitään tehtävissä, että antaa tämän asian olla. Niin, miettikää sitä, että masentuu entistä enemmän siitä, kun olisi halukas meneen tarvitsemaansa hoitoon, mutta ei saa sitä. Niin. Mitä silloin tekee? Siis mä en edes halua kuvitella, mitä niin kuin eri ihmiset voi tehdä. Niin, että sun niin kuin oikeasti pitää olla jossakin, niin kuin, sun on oikeasti pitänyt yrittää itsemurhaa tai jotakin, sun pitää olla tosi niin kuin, lainausmerkeissä sairas, että sä saat jonkinlaista apua. Ja sekään apu ei ole välttämättä semmoista, mitä sä oikeasti tarvitsisit, se on vaan semmoista akuuttia apua. Että niin kuin, mullakin on taas se, että niin kuin, mua ei välttämättä oteta tosissaan, kun mä oon niin järkevä, enkä mä oon niin sairas, niin kuin lainausmerkeissä. Niin se on niin kuin, silleen, en mä tiedä. Suomen mielenterveyspalvelut on ihan perseestä mun mielestä. On. Ja se, että leikataan koko ajan hallitukset, ei vaan tämä hallitus, vaan aikaisemmatkin hallitukset, ei anna tarpeeksi rahaa mielenterveyspalveluihin. Ja sitten on tämä hoitajapula, kun oli tämä sairaus, tämä pandemiasairaus, mikä nyt oli, mä en tiedä saako sen nimeä sanoa, mutta oli tämä plandemia. Tämä näin, mikä oli. Niin silloinhan pakotettiin ottaa ne pakkopiikit tai muuten joutuu niinku töistä pihalle. Niin monet hoitajathan oli silleen, että okei, mä menen sitten muihin hommiin, että en mä ota niinku piikkiä. Niin nyt sitten se nähdään, että kun ei ole hoitajia, niin. Kun pakotettiin niin tämmöisiin erilaisiin juttuihin. Niin, siis nämä on niin isoja asioita ja semmoisia, mistä on tosi vaikea ylipäätänsä puhua. On. Tai ainakin mä huomaan silleen, että mulla olisi niin paljon sanottavaa, mutta mä en osaa laittaa niitä sanoiksi. Tai sillä. Tämä tilanne on niin paha, että tämä vetää sanattomaksi. Niin, ja ihmiset kärsii, sitten tulee kaikenlaisia tämmöisiä nuorisojengejä. Kyllä. Sitten tulee just tämmöisiä kouluammuntajuttuja. Kyllä. Ja muutenkin tämä maailma on menossa ihan väärää suuntaan. Kyllä. Ja Suomikaan ei ole enää niin turvallinen maa kuin aikaisemmin. Ei ole, siis ei todellakaan ole, siis, mutta ei me sentään olla vielä, jos saan sanoa oman mielipiteeni tähän, niin ei sentään olla vielä yhtä pahassa jamassa kuin mitä Ruotsissa. Et siellähän yhä useammat tytöt, niin kuin puhutaan 15-25-vuotiaista tytöistä ja naisista, jotka joutuu erilaisten jengien pahoinpitelemiksi. Me pistetään tähän, jos katsotte YouTubesta, niin yritetään ainakin pistää tähän tämmöinen kuva tästä uutisesta. Ja näitä tyttöjä sitten houkutellaan tämmöisiin erilaisiin ihmissuhteisiin tai kutsutaan vaikka juhliin. Ja sitten ne huumataan ja pahoinpidellään ja sitten se pahoinpitely kuvataan, jotta niitä voidaan kiristää. Ja sitten niitä käytetään erilaisina hyödykkeinä, niin kuin rikollisryhmiä, miehet pakottaa niitä
erilaisiin asioihin sitten, mitä he nyt haluaakaan. Tekee rikoksia, esimerkiksi, että me pöllii mulle kaupasta joku Louis Vuittonin kengät. Tai niin kuin, se oli huono esimerkki. Mutta niin kuin sanotaan niin kuin sille tytölle, naiselle, että sinä teet tämän, niin, tai sitten me julkaistaan tämä niin kuin sinun pahoinpitelyvideo, ja sitten kaikki saa tietää. Niin mitä se tyttö tai nainen siinä tekee? Se suostuu siihen, mitä siltä vaaditaan, koska ei se uskalla tehdä mitään poliisijuttuja. Eihän poliisi tässä välttämättä auta tämmöisessä asiassa. Sitten ne voi tehdä itselleen jotain. Niin. Esimerkiksi vaikka tappaa itteensä. Tälleen Ruotsissa. Ja mä pelkään sitä. Mulla on 14-vuotias sisko. Mä pelkään, mitä niin kuin tässä maailmassa on. Kaikkea pahaa. Että minkä sekin voi kohdata niin kuin tommosena niin kuin viattomana lapsena, ihmisenä. Että jos joku tekee sille jotain pahaa, niin miltä musta tuntuisi läheisenä, jos mun läheiselle, erittäin läheiselle ihmiselle tehdään pahaa, niin kyllä se läheisiinkin koskettaa. Et sä et pelkästään tee pahaa sille yhdelle ihmiselle, vaan myös sen lähipiirille. Niin. Munkin läheiselle kävi tämä, että ambulanssi soitettiin. Ambulanssi ei ollut ottanut kyytiin. Mä en tiedä, mitä ne oli sanonut. Mä en ollut silloin paikalla, mutta tämä mun läheinen kertoi. Ja ne oli sanonut, että ei sulla mikään ole hätänä. No, kävi sitten ilmi myöhemmin samassa kuussa, että tällä mun läheisellä oli syöpä, joka teki hänet tämmöiseksi, mikä hän oli. Ja nyt hän on kuollut syöpään. Että terveiset niille ambulanssikuskeille, että kiitos kun ette ottanut tosissaan mun läheistä. Niin. Siis vittu. Mä niinku, siis mä en oikeasti tiedä mihin tää maailma on menossa ja siis jotenkin kun ei niinku omaa maatakaan enää, ei pysty omaan maahansa luottaa. Tai se luo enemmän vielä turvattomuutta. Ja mietit taas meidän nuoret. Niin. Kun nuoretkin katsoo tosi paljon uutisia, missä niin kuin puhutaan politiikasta ja tai sitten että se oli puukottanut sitä jotain toista ja se oli kuollut tai sitten jotain pahaa on sattunut ja niin kuin tämmöisiä niin kuin, mä en oikein tiedä, että kuinka mä tämän selittäisin silleen, että kaikki ymmärtää. Niin kuin luetaan, yhä nuoremmat ja nuoremmat lukee uutisia, kun niitä pomppaa vaikka Facebookin siihen MyPageille tai TikTokissa tulee uutisia, niin vanhempien pitäisi oikeasti niin kuin valvoa, mitä ne lapset tekee ja katsoo siellä netissä. Että sekin, että tai sitten pelit. No pelit on semmoinen, siis peleistä mä pystyisin puhumaan vaikka kuinka paljon. Tiedän. Tässä näin, mutta niin kun, kyllähän ne pelitkin siis, kyllähän nekin voi vaikuttaa. Siis niin kun, jos sä pelaat jotakin GTA 5 vaikka ja niin kuin joku, en mä nyt tiedä, joku 7-8-vuotias vaikka pelaisi sitä, niin eihän se niin kuin osaa ajatella sitä, että niin kuin joku asia on esimerkiksi väärin. Kyllä. Joku semmoinen, että niin kuin ajaa jonkun ihmisen päältä tai ampuu jotakin ihmistä, niin se pitää sitä hauskana, eikä se osaa ajatella siitä sen enempää, että se on oikeasti vakava asia. Kyllä. Ja palatakseni tähän koulusurmajuttuun, niin tässä oli varmaan se, että ei sen ikäinen lapsi osaa ajatella, niin kuin, että näin ei saisi tehdä tai ei pidä sitä niin vakavana asiana, kun ei se osaa niin kuin ajatella. Ja sitten kaikki, mitä sille syötetään mediassa ja tälleen, niin se saattaa niin kuin oikeasti sekoittaa mielen sillä. Kyllä. Kyllä. Ja se, että niin kuin tämmöiset uutiset ja tämmöiset, siis totta kai pitää uutisoida. Siis totta kai pitää uutisoida. Mutta se, että kun pienet lapset niin kun lukee näitä uutisia, niin se luo turvattomuutta. Niin, plus sitten uutisia paljon traumatisoidaan ja ei välttämättä kerrota oikeita asioita. Että jotkut uutiset saattaa liittyä pelkästään huhuihin ja tämmöisiin. Se on totta. Että niin kun, pitää olla tosi tarkka siellä netissä, että mitä niin kun oikeasti pitää oikeana asiana ja mitä ei.
Kyllä. Että vanhemmat valvokaa niitä lapsia, mitä ne tekee niillä puhelimilla ja tietokoneilla ja tableteilla ja mitä näitä nyt onkaan. Niin. Valvokaa niitä lapsia. Ja valistakaa, että mitä siellä esimerkiksi saa tehdä. TikTokkihan on tosi helppo alusta niin kuin vaikka haukkua ihmisiä tai niin kuin purkaa sitä pahaa oloa. Se on tosi helppo paikka. Niin kuin, siis mullekin on tullut niin kuin, ihan laidasta laitaan niin kuin, ihan hirveitä kommentteja. Kyllä. Ja yhä nuoremmilta ja nuoremmilta. Ootko huomannut? Joo. Siellä on se joku 7-vuotias kirjoittamassa mulle tapa ittees. Joo. Niin ei se ole kovin niinku... siis minua se ei itseäni satu, mutta niinku se turhauttaa vaan silleen, että mitä sä oikeasti ajattelet. Kyllä, ja sitten kun se sama 7-vuotias menee jollekin toiselle, ei välttämättä Jessikalle, vaan jollekin toiselle, vaikka Pirkko-Pekalle, hehe, niin kommentoimaan, että tapa itses, niin sitä se voi sattua. Niin. Ja lujaa. Ei kaikki ihmiset pysty niin kuin kestämään semmoista, mikä on siis ihan normaali asia. Ei kaikki vaan ei pysty siihen. Kyllä. Ja siis TikTokissahan joku tappoi itteensä. Joo, mä oon kuullut tästä, mutta mä en tiedä siitä asiasta. Joo, niin sitä oltiin kiusattu siellä niin paljon, että se päätti tappaa itteensä livessä. Miettikää. Vanhemmat, ottakaa enemmän vastuuta. Ja mä toivoisin, että ei niinku sanottaisi, että no helppohan ton Stiinan ja Jessikan on näistä asioista puhua, kun niille ei ole omia lapsia. Meillä ei ole omia lapsia, mutta meillä on läheisiä. Kyllä. Ja meillä on huoli. Joo. Huoli myös kasvaa päivä päivältä entistä enemmän koskien rasismia. Joo. Että siis esimerkiksi jos sinä olet joku väärän värinen, väärässä uskonnossa, mitä näitä nyt on, väärää kieltä puhut. Tai väärässä kulttuurissa. Väärässä kulttuurissa. Siis näitä on niin paljon, mitenkä olla rasistinen toista kohtaan. Niin rasismi, tämä maailma on mun mielestä aika rasistinen paikka. Ei voi sanoa, että Suomi on rasistinen maa tai Ruotsi on rasistinen maa, vaan mun mielestä kaikki maat, kaikki ihmiset, kaikki kulttuurit, kaikki uskonnot, kaikki ihan mikä tahansa, kuka tahansa, mistä tahansa voi olla rasistinen jotain toista muuta ihmistä kohtaan. Niin, kyllä. Se on ihan sama, mikä sun uskonto on, sun poliittinen näkökulma, sun väri, sun kulttuuri tai ihan sama mikä, niin sinä voit silti olla tosi rasistinen jotakin toista kohtaan. Ja se on väärin. Ja taas palataan siihen, että vanhemmat, opettakaa lapsillenne, mitä on rasismi. Ja se, että ei olla rasisteja. Niin. Ja niin kuin opettakaa ne lapset hyväksymään kaikki. Älkää sanoko välttämättä, että nyt pitää hyväksyä kaikki, mutta niin kuin opettakaa kaikille ihmisille, ihan sama minkä ikäisiä ne on, että niin kuin jokainen ihminen on ihminen. Kyllä, ja jokainen ihminen kuuluu ottaa yksilönä. Niin. Eikä sillä niin kuin yleistää, niin kuin, no joo, mullakin on nämä vaatteet. Jos katsotte YouTubesta, niin te näette mun vaatteet. Mä pukeudun siis romaniasuun. Mulla on kansanpuku. Ei kansallispuku, vaan kansanpuku. Ne on 2 eri asiaa. Hehe. Niin muakin niin kuin seurataan kaupoissa ja niin kuin koko ajan pidetään varkaana ja epärehellisenä ihmisenä. Niin kuin, älkää yleistäkö, minä pyydän. Vähän niin kuin eri niin kuin, tai niin kuin vähemmistön edustajana. Mä oon varttiromani. Niin pyydän, että ei niin kuin yleistettäisi. Että olet sinä sitten sininen tai musta tai valkoinen tai keltainen tai vaikka vihreä. Niin se on ihan sama. Että me ollaan kaikki ihmisiä ja me ollaan kaikki yksilöitä. Että se pitäisi muistaa. Että esimerkiksi vaikka mä luin uutisia tässä 1 päivä, 1 kerta, niin Yle esimerkkinä uutisoi tämmöisestä, että Tamara Nymannille ei myyty energiajuomaa, koska hän on romani. Kauppiaan ohjeita, niin kuin oli myyjä,
noudattanut ja sitten se oli kieltäytynyt myymästä tälle romaniasiakkaalle Kontiolahden K-Marketissa energiajuomaa, koska hän on syntynyt romaniksi. Että ihan oikeasti, että jos saan romaneista puhua sen verran ja romaneita vähän puolustaa tässä, niin romanien syrjintä on oikeasti tosi vakava ihmisoikeusongelma, esimerkiksi vaikka Suomessa. Että meidän maa on saanut oikeasti moitteita kansainvälisiltä ihmisoikeuksia valvovilta elimiltä. Että me ollaan oikeasti saatu siitä moitteita. Että kyllä meillä on niin kuin peiliin kattominen suomalaisina siinä, että kuinka me kohdellaan toisia suomalaisia ja niin kuin näin poispäin. Että minä ainakin pidän romaneita suomalaisina, kun täällä ollaan oltu yli 500 vuotta. Ja Suomessa, mä voin puhua vain Suomesta, koska mä en ole käynyt niin kuin ulkomailla ja mä en tiedä ulkomaiden tilanteista kauheasti, mä puhun vaan Suomesta. Mutta Suomessa oikeasti niin romanien elämässä syrjintä näkyy niin kuin yhden niin kuin arkipäivän niin kuin tilanteista, että tyypillisesti loukkaavana niin kuin häirintänä tai sitten jotenkin sillain, että palvelu evätään. Esimerkiksi vaikka tässä ei myyty energiajuomaa tälle romaniasiakkaalle. Tai sitten tarjotaan rajoitetummin tai loukkaavin ehdoin näitä tämmöisiä, että no joo, sä saat tulla meidän kauppaan, jos tää vartija saa seurata sua koko kauppareissun ajan ja katsoa, että et sä vaan pistä sinne hameen taskuun yhtään mitään. Niin kuin tälleen. Se on väärin. Ja syrjinnän taustalla on usein stereotyyppiset käsitykset, joiden seurauksena romaniasiakkaita ei kohdella yksilöinä, vaan ryhmänsä edustajina. Että mäkin olen saanut, kun mä pistin nämä vaatteet päälle, niin saman tien vartijat alkoi seuraa mua. Joo, ja tämä asia on ihan käsittämätöntä. Kun mä kuulen sulta näitä asioita, niin mä oon ihan shook. Joo, tervetuloa vaan munkaan kauppaan. Niin, joo, siis me ehkä nauretaan näille asioille välillä, mutta ei sillä oikein pysty mitään muuta. Ei, tää on niin naurettavaa. Siis tää on naurettavaa, mutta samalla oikeasti tosi iso asia ja tämmönen. Joo, kyllä, että romaneihin ryhmänä kohdistuu kielteiset ennakkoluulot, tulee esiin yksittäisinä syrjintätapauksina. Esim. Mä itse en ole päässyt baariin täällä Tampereella. En ole muualla koittanut, mutta koitin päästä baariin. Joo, et sä pääse. Mä olin silleen, tässä mun vierestä menee koko ajan jengiä tonne baariin. Minkä takia minä en saa tulla, että minä olen vielä selvinpäin. Ja että mä olisin vaan halunnut tulla katsoa, että millainen baari tää on. Ja ehkä juomaan yhden drinkin tai muutaman. Ja hengailee, niin kuin kaikki muutkin. Joo, et sä pääse. Minkä takia? Sä oot syntynyt tommoseksi, mikä sä oot. Ja sulla on noi vaatteet päällä. Et me ei voida ottaa riskiä. Mun olisi pitänyt kuvata tää. Ja tää oli tää portsari, kenen kanssa mä siis puhuin. No, vartijat ja myyjät sit seuraa kaupoissa. Ja yleisesti ihmiset kattoo mua alaspäin. Ja oli niin sanotusti hauska kohtaaminen yhden naisen kanssa, kun mä jutustelin sen kanssa hetken. Ja sitten se totesi varovasti, että mä pelkään sua. Muistaakseni, kun mä kerroin tästä sulle? Joo. Sitten mä olin silleen, ei mua tarvii pelätä, että mitä sä pelkäät, että pureks mä sua vai mitä, että en mä tee sulle mitään pahaa, että mä oon ihan hyvä ihminen. Ja sit se totesi, että mä en ole muut ja että mä oonkin ihan hyvä tyyppi. Mutta se, että kun ihmiset sanoo, että sä et ole muut, niin kuinka monta romania te tunnette? Oikeasti tuntemalla tunnette? Haluan esittää tämmöisen kysymyksen kaikille. Tähän väliin mä kysyisin sulta tämän kaiken lisäksi vielä, että miten sulla menee? Miten mulla menee? Voi että. Mulla menee hyvin, mutta mulla on terveydellisiä ongelmia. Mä en niitä avaa sen kummemmin, mutta mun puolesta saa rukoilla uskovat ihmiset. Että uskovat ihmiset, niin pyydän, että rukoilette mun puolesta, että mulla on terveydellisiä ongelmia, että mulla on jalat tosi huonossa kunnossa.
Että mä toivon, että mulla ei ole mitään sen vakavampaa kuin tää reuma. Mutta mä en ihan ole varma, että pystyykö näitä kaikkia oireita selittämään pelkällä reumalla. Niin mä oon nyt menossa lisätutkimuksiin sitten. Että toivon rukouksia ja katsotaan, mitä tämä elämä tuo tullessaan. Mutta mulla menee muuten, jos ei näitä terveydellisiä ongelmia lasketa, niin mulla menee ihan hyvin. Että mä edelleen asun täällä Tampereella, mä oon yli 4 vuotta täällä asunut ja en mä voi sanoa muuta kuin, että ihan hyvin menee. Mulla on edelleen ne 2 koiraa ja kissa, mikä mulla on ollut jo monta vuotta. Mä aloitan kuntouttavan työtoiminnan ensi viikon maanantaina. Ja pääsen elämässä eteenpäin. Mä oon hakenut kouluun. Kyllä. Tämmönen varttimustalainenkin voi mennä kouluun ja hankkia toisen työpaikan. Tai toisen koulutuksen, mikä tää on? Ala. Toisen alan itselleen. Voi kouluttautua uudestaan. Niin, voi kouluttautua uudestaan tämmönen varttimustalainenkin. Ja, että kyllä, mekin käymme töissä ja koulussa niin kuin kaikki muutkin. Joo. Mitä sä toivot tulevaisuudelta maailmaa kohtaan? Toi on tosi iso kysymys. Niin on, mä tiedän. Mut en mä tiedä, mä haluaisin, että ihmiset olisi mukavempia toisilleensa. Joo. Ja osais oikeasti ajatella asioita. Ei mä haluaisin vaan hyvää kaikille. Niin minäkin. Maailman rauhaa. Niin, ja tästä taas päästään niihin vanhempiin, että opettakaa niitä lapsia. Niin, kyllä. Mä oikeasti haluaisin, että Suomi voisi olla oikeasti iloisin maa maailmassa. Aidosti. Aidosti, koska, eikä silleen feikisti. Koska Suomessahan, mä en muista tätä tarkalleen, mutta meidän mielenterveysjaksossa tästä puhuttiin, niin Suomessa 1-2 ihmistä tekee joka päivä itsemurhan. Joo. Suomi ei ole maailman onnellisin tai iloisin maa. Se ei ole sitä T2-Stiina. Kaikille hyvää ja tämmöistä kaikin puolin. Kyllä. Että sodat loppuis, sotia ei aloitettaisi. Eikä olla päästy jo sotien yli. Että niin. Nyt eletään kumminkin vuotta 2024. Kyllä. Sodissa ei ole muuta kuin häviäjiä. Ihan oikeasti. Kukaan ei koskaan voita sotaa. Niin, niinpä. Aina tulee tappioon. Mm. Ja nyt mä puhun niistä sotilaista, jotka menettää henkensä ja niistä siviileistä ja siis kaikesta. Sodassa ei ole voittajia, siellä on vaan häviäjiä. Niin, niinpä. Jotenkin, mä jotenkin haluaisin, että ihmiset keskustelis asioista silleen järkevästi. Ehkä mä sitä toivon. Ja ollaan kilttejä toisillemme. Niin, kyllä. Mitä sä toivoisit? Ihan maailmalta, mutta ihan iteltäs. Lähdetään siitä liikkeelle. Tarkenna vähän kysymystä. Että mitä sä toivot sun tulevaisuuteen ja tämmöistä? Mä toivon mun tulevaisuuteen sitä, että ensinnäkin terveyttä. Mä toivon itselleni sekä myös kaikille muille terveyttä, mutta sitä, että mulla ei olisi mitään muuta kuin tämä reuma, mikä mulla on nyt diagnosoitu. Mä toivon pitkää ikää mun elukoille. Mä toivon pitkää ikää mun läheisille. Mä toivon, että mun läheisillä, kaikilla ihmisillä ylipäätään olisi kaikki hyvin. Mä toivon, että mielenterveyspalveluihin sais apua, että niitä rahoitettaisiin näitä palveluja ja tulisi hoitajia ja ne auttaisi myös mua. Koska sitten ihmisillä ei olisi niin paha olla. Mä en saisi niin paljon negatiivista kuraa niskaani. Esimerkiksi vaikka täällä TikTokissa, jos mä nyt teen TikTokia, niin mä tiedän, että ne kommentit on erittäin ala-arvoisia. Haluaisin tehdä TikTokia edelleen, mutta mä en vaan sitä enää yksinkertaisesti voi tehdä, koska mä en kestä sitä enää. Joo. Mikä on todella valitettavaa. Niin, mutta sä oot kumminkin löytänyt Instagramin. Mä oon löytänyt Instagramin. Mua voi seurata siellä nimellä Treen, T-R-E-E-N, _Stiina. Treen, _Stiina. Joo. Sinne mä päivittelen silloin tällöin jotain, mitä mä nyt teen viimeksi. Oli maisteluvideo, mä maistelin 2 eri energiajuomaa. Hehe. Joo.
Mutta niin kuin toivon oikeasti vaan kaikkea hyvää kaikille, niin kuin Jessikakin. Ja toivon myös sitä, että mun ja Jessikan ystävyys olisi mahdollisimman pitkä. Että se oikeasti kestäisi tyyliin siihen asti, että toinen meistä täältä vaihtaa hiippakuntaa. Niin. Olisiko meillä podcasti tässä näin? Joo, kiitos kaikille kuuntelijoille ja katsojille oikein paljon. Että tää on tosiaan Mindblown podcastin toinen tuotantokausi. Tämmönen oli tää meidän ensimmäinen jakso tältä tokalta tuotantokaudelta. Ja meille saa oikeasti siis ehdottaa täysin vapaasti ihan mitä tahansa niin kuin aiheita, mistä me puhuttaisiin teille, koska meillä on paljon puhuttavaa ja paljon mielipiteitä. Joo, niin jättäkää ihmeessä kommentteja TikTokiin, Instagramiin, YouTubeen, ja me niitä mielellämme luemme. Ja voitte laittaa ihan vaan, että en mä tiedä, jotakin, että miten menee, tai voitte ihan muutakin kommentoida. Ei tarvi olla kauheita ideoita tai tämmöisiä, voitte vaan kommentoida jotakin. Ja voi myös kommentoida, että mitä ajatuksia tämä meidän kakkoskauden ensimmäinen jakso herätti teissä, tai teidän läheisissä tai muissa. Niin, ylipäätään, mitä tämä on herättänyt, nämä meidän mielipiteet ja nämä, mitä me ollaan puhuttu. Joo. Olisi tosi kiva kuulla. Joo. Ja meillä on kyllä ollut ideana, että saataisiin jonkunlaista liveä aikaiseksi. Joo, eli me tarvittaisiin ainakin TikTokkiin 1000 seuraajaa, että me saataisiin tehtyä liveä. Joo, että me ollaan suunniteltu, että me tehtäisiin yksi podcasti livenä. Se olisi mun mielestä tosi mahtavaa. Olis. Niin käykää ihmeessä tsekkaamassa se. Tätä ei voi sanoa liikaa. Jep. Ei muuta kuin seuraavaan jaksoon. Kyllä. Nähdään silloin. Joo. Yes. Moikka. Se on moro!